臭いとか思ってるかもしれないけど、ほんま3年ぶり。これぐらい雪降ってるのはね。ふるさとのこと思いですね。感動です。やっとこ歩いてたら。Okei, tää on aika noska kuin nuoskalunta, vähän loskaa, mut silti koskaan aikaisemmin ei oo satunut näin paljon lunta. Ja mä tiedän, että Suomen verrattuna tää ei oo vielä mitään, mutta tämä on Osaka, joten ei tätä vaan oo, koska en mä tiedä, mä en osaa enää puhua. Mun vaatteet kyllähän lumessa sataa lunta ja kaikki varmaan junat myöhässä ja ihmiset on ihan tyhmää, tää sataa näin paljon lunta, mutta mä oon ihan fiiliksissä. Mun mielestä on ihan parasta. Mä nyt ihan parasta. Siis en mä halus, että joka päivä satais. Koska mä kuljen paikkoihin pyörällä. Ja se ei oo kivaa. Mä oon ennen satanut. Ei, ennen satanut, kun siis. Mä olin ennen ajanut pyörällä lumisateessa ja se ei ole oikein kiva. Mutta tämä päivä, tämä yksi päivä. Lunta. Hommani. Nä んか ね, Finlandissa ne いた時はね。やっぱり確かにめんどくさいなと思ったけど、あ、大阪に遊戯フランからいいなって、思ってたけど、やっぱりこれぐらいやとね、ちょうどいい。もう一日だけこんだけ雪降って、ごめん、なんかもうちゃんとした言葉で言うわ。あんまりにも興奮してるから。てか見えるかな、降ってるのが。結構降ってるよ。なんかもうこんだけ積もってるのがね、わすっごい、こうなんていうか水っぽい。日本語の言葉はわからないよ、この雪のね。もうだってあんまり大阪も降らんからそんな言葉ね使わんよな。か、てかどんだけね、あの水がね、あーこれね、まだ溶けたらね、ちょっと寒い、ちょっと寒いけど、まあこれぐらいだと我慢できるよな。あの髪の毛めっちゃごちゃごちゃやねんけど、あー積もってるわ、雪降ってるわ、見えないけど。Joskus viime vuonna oli yksi aamu, kun siinä kattotiilit ja tiilet oli huurteessa. Ei koskaan satanut, siis viikko sitten satoi illalla lunta ja sit sitä oli aika paljon niinku smotteru. Mikä se on suomeksi? Mä en osaa suomea! Mut niin sitä oli lunta ihan silleen semisti, mutta sitten aamulla jotenkin satoi vettä ja kaikki oli niin kuin gone, poissa. Mut nyt tää sataa niin vaan kuin aamussa se sataa. Mä otan varmaan dillet, mä en tiedä, mä otan täällä iPodilla, niin mä oikein näen, että miten. Ihan sama. Mutta ei ihan hiihtokelee kyllä, mut. Kattokaa nyt. Mitenköhän toi, mitä, rakennustyömaa. Koska tuolla on ainakin portti auki. Sitä ehkä näy, mut tuolla on, katsokaa, mitä vittu.